Ei muuta kuin oikein hyvää huomenta taas kerran, Suomi. Jalka on paranemaan päin. Se ei ole enää turvon eikä punainen. Ilmeisesti kefeksiin puree. Mulla ei ole nyt mitään oikeastaan aihetta. Mä koitin tossa aloittaa live-striimauksen, että olisin, jos siellä olisi ollut hereillä porukkaa. Mä oon aika aamuvirkku ihminen. Heräsin tosiaan tossa jo 3:30. Anteeksi. Hikottaa ja röyhtäyttää samaan aikaan. Niin, ajattelin tässä vaan, kun on tullut kysymyksiä ja haluaisin kysymyksiä. Ja ajattelin, että jos tekisin tämmösen hyvää huomenta toivotuksen kaikille ja kiitos viestä saasta 50 tilaajasta. Ensinnäkin nämä kaikki on tullut 4 viikon sisään. Mä oon aivan vitun hämilläni, mutta myös kiitollinen siitä. Ja mä en tullut tänne keräämään mitään seuraajia. Mä tulin vaan pitämään oikeastaan päiväkirjaa ja semmoista suoraa puhetta omasta käytöstä, että mä voin pysyä kartalla edes tämän kautta, koska mä oon tosi hyvä valehtelemaan itselleni, niin siinä on yksi syy, miksi mä tän tein alun perin. Ja ei tää nyt ihan niin huono juttu ollutkaan, että te ootte aivan ihania siis. Suuri osa teistä on aivan ihania nyt, kun mä oon huomannut esimerkiksi viimeisen videon kommentoijat, niin kaikille teille oikein ihania energioita lähetän. Koitan niitä lähettää meditoidessani teille. Ehkä se luontoäiti sieltä jotenkin ne saa perille. Ei nyt kuitenkaan aleta miksikään saatanan. Mikä se on se sub-TV:llä, tämä Astral TV. Multa puuttuu sitä paitsi tarot-kortit. Mistähän mä voisin ennustaa? Perkele saunanpesuharjasta. Joo, minä näen, että sinä olet käynyt kavereidesi kanssa kahvilla, lounaalla. Ja sitten myös olet pessyt selkääsi. Sinulla on myös jotain vialla, koska katsot näitä vitun videoita. No ei. Mun on pakko tulla aina tänne pesuhuoneeseen, kun mun mutsi, äippä, rakas äitini nukkuu. En halua häiritä häntä. Tukkakin on kasvanut, että se menee melkein ponnarille. Elikkä ei ole enää pitkä matka siihen, että saa tehtyä rastat, mitä mä oon ottanut aivan helvetin innoissaan, koska mulla on ollut rastat joskus 7-luokalla tein. Ne oli semmoset tämpituset ja ne oli mustat. Mutta nyt ajattelin, että ainakin kasvatan tukkani tänne, että saisin edes niinku tämpituset. Ettei ne törrötä niinku saatanaa antennit joka paikasta joka paikkaan. Mä en vaan tiedä, miten noi parturit niinku yleensäkään tekee enää rastoja, koska kävin tässä paikallisen keskustan peräkylän pitäjän saatanan susirajan parturissa ja kysyin, että teettekö te rastoja? Niin hän vastasi minulle, että meidän tarkoitus on nykyään tehdä sille tukalle hyvää ainoastaan, että rastat ei todellakaan tee hyvää sinun hiuksillesi. Mä, että no, mikä siinä on ongelma, että jos mä haluan vaan rastat ja mä maksan niistä, niin ettekö te on valmis niitä tekemään mulle? Niin he sanovat vaan, että heillä on tullut niin paljon oikeusjuttuja niistä. Niin mä, että ai, että siis suoraan sanon, että te ette osaa tehdä niitä. No ei se nyt niinkään mene. Mä ajattelin, no okei, että mä käyn kysymässä seuraavasta paikasta. Täällä on semmonen parturi, minkä nimi on Nimetön. Ja
mä uskoisin, että se tekee rastoja, koska se tekee myös lävistyksiä. Tarkoituksena olisi ottaa tähän pallo, tai siis tähän, siis se mikä se on, se en mä tiedä sen nimeä. Ja sit huuleen takaisin, mulla on ollut huulessa iso pallopiikki. Mutta mietin myös, että voisi tehdä ehkä tähän piikit ja sitten tähän iso pallo. Ja tähän tosiaan sitten se pallo. Kulmasta mulla on aina lähtenyt se irti, joko nukkuessa, niin kulmaan en tuu laittamaan enää. Nämä amisviikset on pakko ajaa pois, helvetti, nämä niin kuin vaivaa mua, kun mä juon jotain jogurttia tai ihan samoin mitä mä syön, niin mulla on viikset koko ajan suussa tai jossain saatanan nenässä tai jossain möhmössä. Olipa kyllä taas semmonen vähän niinku, että lyönpä videon päälle. Koitin striimata, että olisin niinku voinut live kysymyksiä, että olisit esittänyt mulle kysymyksiä, mä olisin vastannut niihin suoraan, mutta kun mulla on helvetin joku saatanan banni, joka johtuu, kyllä tiedän mistä se johtuu, mutta se kestää, oliko se 3 kuukautta, herra jumala mikä banni, saatana, se on melkein kuin mun City Marketin ikuinen porttikielto, perkele, mä raadoin siellä töitä niinku 2 kuukautta, purin kuormia, niin kuin lastasin tavaraa hyllyyn. Saatana, aamu 8-3, niin vittu perkele, saatana. Se ämmä, niin kuin, se oli niin kuin perjantai, ja sitten se yksi vakkarityöntekijä, joka lajitteli saatana jotakin vitun kahvi, semmosia oikein saatanan helppoja juttuja ja laitteli sinne, vittu minä niitä raskaita perunajauhosäkkejä vittu nostelin sinne, niin hän vittu siinä tulee lähelle ja oikein, että miten sulla, kun hällä on veli alkoholisti, niin miten se sulla, onko sulla joku tämmönen, vai miksi sinä niinku oot missä sinä käyt joka aamu? Mä en ole siinä vaiheessa olisi pitänyt luottaa intuitioon, että nyt on jotain pahasti vialla. Mutta kun mä oon aika avoin ihminen, niin mä sanoin sitten, että joo, että mä oon kuntoutuva päihteiden käyttäjä. Että olen metadon korvaushoidossa ollut nytten lähes 2 vuotta kohta. Se oli silloin, joo, silloin oli ollut ehkä 2 vuotta, vähän 2,5, vajaa 2 vuotta. Ja se työssä oppiminen oli 2 kuukautta 3 viikkoa. Ja vittu, mä sanoin, ja seuraavana maanantaina mä muistan joka vitun asiakkaan, ketä mä palvelin, mulla ei ollut ainuttakaan luotonta poissaoloa. Niin se pomo, se ämmä, siellä oli 2 pomoa, mies ja nainen. Se mies oli ilmeisesti siellä vaatepuolella ja siellä, ja se nainen oli sitten niinku ruokapuolella. Sotti mut sinne, et tuuppa tänne. Mä et okei. Olin siinä, että mitähän tää nyt, et miksi hän noin mukaan nylpää vihainen, niin hän sitten katsoo mua suoraan tällä silmiin, että joo, että sinusta on tehty nimetön valitus. Mä otta, häh? Ja siinä vaiheessa mä sanoin, että voi mielessäni, että voi vittu, että saatana se akka, koska hän varmaan pelkäsi, että mä niin kuin vien hänen työpaikan oikeasti, koska mä olin todella tehokas. Mulle sanoi tää vihannesosaston nainen, että voit sä rauhallisemminkin purkaa niitä tavaroita, että hidasta tahtia, ettei selkä ja jalat tuu kipeäksi. Mä, että eikö tää on, että aika kuluu nopeammin, kun mä teen näin, niin
Se varmaan vittu, kun se niitä yksittäisiä paketteja saatana laitteli siellä ja vittu mähötti istua vitun plösö saatana. Oikeesti niin vittu se katsoi mua, että yksi vanhempi rouva on sanonut, tehnyt nimettömän valituksen. Mä että no mitä siinä niin kuin on sanottu, että sinä olet ollut häntä kohtaan erittäin epäkohtelias ja niin kuin, mä en muista tarkalleen, että sanonko, että huoritellut vai niin kuin nimitellyt häntä. Mä niin kuin purskahin itkuun, että en ihan varmasti ole, että mä muistan joka ikisen asiakkaan, mitä mä palvelin. Niin sit mä katsoin häntä tällä silmiin, ja hän sanoi tällä, että minä en usko sinua. Niin minä, siis mulla on helvetin hyvä ihmistuntemus. Mä näin hänestä, miten hänellä alahuuli väpätti ja miten hän niinku valehteli. Ja mä sanoin, että sä valehtelet, että mä huomaan, että sano oikea syy edes, niin mä lähden heti. Niin se sanoi siihen, että tästä ei keskustella enempää, että voimme ottaa niinku porukalla semmoisen istunnon tuonne, että ja käsitellään tämä loppuun, että mutta töitä sinä et täällä tee enää päivääkään. Minä, että voi vittu, että kiitos, tässä on kiitos siitä, että mä saatana on purkanut tuolla sun vitun kuormias vittu ja satana muut on vittu löhönnyt siellä, niin vittu, että se vitutti oikeasti. Mä roiskasin kaikki saatanan tavarani siitä niin kuin levälleen vittu siitä pöydältä. Sanoin, että minä lähden, että kiitos paljon, että vittu, olihan tää mukavat orjatyöt 2 kuukautta, että tässä kota oli tää kiitos, että ei edes kiitosta tullut. Ja sitten mä lähdin sieltä, ja sitten mä sain ikuisen porttikiellon. Ja vain siksi, että olen metadon korvaushoidossa ja toipuva narkomaani. Ja en saanut edes tota sanaa nuilla kirjaimilla tai just nuilla sanoilla hänelle tai tälle, joka uteli, tuli oikein, että hänen veli on alkoholisti. Niin kyllähän se vitutti. Se vitutti niin kauan ja sit se oli sanonut vielä mun opettajalle, niin kuin että Jarmolla olisi ollut vielä mahdollisuus, jos hän olisi, niin kuin ei olisi suhtautunut niin, miten se sanoi, että mikä se on se sana, äkkipikaisesti ja lähtenyt pois, niin opettajakin usko mua, että hän uskoo sua, että ei kannata ikinä mennä mainitsemaan sanallakaan mistään tuollaisesta kuntoutumisesta. Ja sen jälkeen en ole maininnut. Seuraavan työssäoppimisen tein sitten Mustissa ja Mirrissä, josta sain opinnäytetyön tehtyä ja pääsin läpi. Mulla oli muutenkin nämä niin kuin kaikki muut jutut läpi, mutta sitten se City Marketin paska. Mä en valmistunut sen paskan takia. 3 viikon vitun takia. Siis tarkoitus mulla oli saada myyjän perustutkinnon paperit. Niin se vitun lehmä oli niin kateellinen siitä, kun mä olin oikeasti todella tehokas työntekijä. Ja mä tunsin sen niin kuin itsekin, että mä tein todella kovalla temmolla. Mä laitoin aina, en ikinä fuulannut, että laitoin niin kuin eteen. Laitoin aina uudet tuotteet taakse. Se ei ole mitään saatanan tähtitiedettä todellakaan, se hyllyjen purkaminen. Sä laitat niinku uudet tuotteet taakse tietenkin, että vanhat tulee eteen. Ja siis se niiden kärryjen roudaaminen siellä ja niinku se kaikki, niinku kaikki oli ihan vitun turhan takia. Niin oikeastaan tässähän tulikin nyt hyvä aihe tälle videolle, että älkää koskaan, jos teillä on mitään päihdetaustaa, niin menkö sanomaan missään esimerkiksi, no koulu voi olla semmoinen, että mä en ehkä sanoisi koulussakaan välttämättä, jos ei ole aivan pakko, koska mulla oli kouluajat semmoiset, että mulla alkoi koulu vartin yli 8 ja lääkkeellä pystyi käymään 8:lta ja mä ehdin aina 8:30 about sinne koululle, niin mulla oli pakko sanoa siitä ja hän kyllä hyväksyi sen, että niinku
aikuiskoulutuskeskus ei välttämättä ollut niin sen suhteen niin kuin välittänyt, että kohan niin kuin sano vaan, että oot selvinpäin täällä niin kuin, ja silleen niin kuin mä olinkin. Enkä ollut koskaan sekaisin niin kuin siellä koulussa. Ja silloin mulla meni aivan niin kuin helvetin hyvin ja siis se sama tanan vaan se City Marketin juttu. Voitteko te kuvitella, että kun sut leimataan tolleen, niin sen takia mä oon puhunut tuosta kasvottomuudestakin. Että tavallaan niin kuin miten paljon se vituttaa, että sut leimataan ja sit sä oot niin kuin yhteiskunnan silmissä pelkkä vitun satana maan matonen, vaikka oikeesti... Mä en oo miettinyt tota enää, mutta nyt kun miettii jälkeenpäin, niin se vituttaa vieläkin niin paljon. Että mä olisin nyt myyjä etes ammatiltani. Mut ei. Kun tää vitun huora saatana teki päätöksen, että minä olen ollut vittu epäasiallinen jotain vanhaa rouvaa kohtaan. Ja eka se oli nimetön ja yhtäkkiä se oli vanha rouva. Ja sit hänen alla... Kaikki varmaan te huomaatte, milloin joku valehtelee ja se jää sillä hetkellä kiinni siitä valheesta. Se on niin, niin vitun läpinäkyvää ja semmoista, varsinkin jos on semmoinen heikko persoona, että ei osaa sitä hyvin. Niin voi jumalauta, mä niin kuin sanon, että mä elämä niin kuin olisi, se ei ollut mun ala, mulla oli kauhea niin kuin se hylly, purkaminen hylly ei onnistu, mutta esimerkiksi se musti ja miiri, se pieni liike ja kassalla oleminen. Mä en edes halunnut tutustua kassaan. Ja siis inventaarion tein kerran ja sitten purin yleensä sielläkin sitten ne kamat hyllyjä, järjestelin niitä ja sille siivoilin. Ja sitten mä tein opinnäytetyön eli visuaalisen myyntityön. Näyttötyön, eli mä laittoin kissan ruokat, kun ruuat toiseen päätyyn, koiran ruuat toiseen päätyyn. Mä laittoin juniorista vanhempaan oikealle päin, ja mun mielestä mä koristelin sen helvetin hyvin, mutta mä sain todennäköisesti siitä ykkösen sen takia, koska mä en sitä kassaa halunnut opetella käyttämään, enkä halunnut olla kassalla. Eli mä uskon, että se vaikutti siihen, koska... Se oli aika nappisuoritus, sanoi se itse omistajakin. Ei nyt ehkä ihan noilla sanoa, mutta sanoi tosi hyvin, että tässä oli yksi virhe vaan, että sä olit laittanut. Mutta sekin oli vaan semmoinen, että mä en tarkistanut, koska mulla on tosi vaikea keskittyä. Niin mä en keskittynyt siihen, että mä olisin tarkistanut sen. Kysyt, ootko nyt varmasti tarkistanut kaikki? Niin siellä oli yksi koiranruokajuttu, mikä meni väärinpäin, eli vanhemmasta junioriin oikealle. Niin jos mä olisin sen tarkistanut, niin sekin olisi saattanut vaikuttaa, mutta kun ei pystynyt keskittymään. Että niinku, mitenhän mä tätä vielä jatkasin silleen, että niinku, se oli tämän. Ja sit mä sain sen ikuisen porttikielon, että viimeksi kun mä menin käymään siellä, niin kaksi vartijaa tulee kaikkien ihmisien nähden, ottaa mua käsistä kiinni, sanoo, että joo, että sulla ei ole mitään asiaa tänne, että sulla on ikuinen porttikielto. Mä että onko semmoista edes olemassa, että mä en mitään riuhtanut. Mä sanon, että mä osaan itse kävellä, että voitteko te antaa mun kävellä itse pois täältä, niin se vaan, että eikö meidät on pyydetty viemään sut ulos täältä. Mä että voi helvetti, että väännän vielä veistä haavassa. Ja kyllä siinä tuli sit vittuiltua niille ja raivottua, mutta miettikääpä nyt tommonen tilanne omalle kohdalle, että kyllähän se vituttaa. Että niinku tekijät, jotka olette sanoneet, että menet töihin, niin kyllä, olen tehnyt töitä, mutta en aio enää tehdä vittu tommosen paskan jälkeen. Niinku mä en jää sitä märehtimään, mutta myös mä huomasin, minkälainen vitun maailma se on, saatana katkeria vittu. Kateellisia paskoja täynnä, jotka haluaa vittu tuottaa pakko vaan saada sitä päälua ennen kuin tämä vitun korttitalo katuu. Vittu. Niin kuin antakaa mulle kokaiini ennen kuin mä tapaan mun perheeni. Vittu. Painajaisen lyriikat tosta sairasteet X Julma Henri, jos et se juokse biisistä. Mutta joo. Tässä oli tämmönen infopaketti meikäläisen
viimeisestä kouluttautumisesta, joka jäi sitten kesken tosiaan, ja tässä sitä ollaan, ja vittu, fuck you, vitun K-City Market-ryhmä, ja mä aion nostaa jonkun kanteen tai jopa syytteen, koska käsittääkseni tollainen ketju ei voi asettaa ikuisia porttikieltoja. Onko teille tästä tietoa? Kommentoikaa alas. Kiitos teille kaikille. Mä en tala ketään nimeämään erikseen, mutta te tiedätte, kelle mä oon sydämiä siellä laittanut. Mä laitan nyt tämmösen teinisydämen teille.